Vanhemmaksi tuleminen kuuluu elämän suuriin tapahtumiin. Aivan aluksi vanhemmuus pyörii sen ympärillä, saako lapsi riittävästi ravintoa ja turvaa ja miten tarjota hänelle tyynnyttävää läsnäoloa. Vanhemmuus on myös valintoja heti ensi hetkistä alkaen. Suurimmalle osalle perheestä imetys on luonnollinen valinta. Imetys herättää meissä isoja tunteita ja vahvoja muistoja, sillä se koskettaa meistä jokaista, tavalla tai toisella. Imetysrauhalla tarkoitetaan sitä, että jokaisella on oikeus ja vapaus imettää juuri hänelle sopivalla tavalla. Jossain perheessä tämä voi tarkoittaa sitä, että imetys kestää vain lyhyen hetken, ja toisessa sitä, että lasta imetetään vuosien ajan. On tärkeää, että jokainen imetys saa kunnioitusta osakseen. Voimme jokainen lisätä imetysrauhaa kertomalla oman tarinamme ja näin tuoda esiin imetyksen monia puolia ja erilaisia tapoja. Imettäminen on jotain, joka opetellaan yhdessä, jota kaikki äidin ja vauvan lähellä olevat voivat omalta osaltaan tukea. Äidin ja vauvan yhteistyö vaatii aikaa ja rauhaa sujuakseen hyvin. Kun vauva on aivan pieni, elämä on vain imetystä. Vähitellen imetyksestä tulee vain elämää.